Tässä on sellainen pikaohje, kuinka pystyy tänne oman kansioon lisäämään kuvia. Eli mennään kuvat, seuralaisten ottamia kuvia, sitten avataan oma kansio ja napsautetaan tätä aloituskuvaa, pohjakuvaa ja sitten avataan kansio, mihinkä halutaan lisätä se mahdollinen kuva. Näin. Ja etsitään tietokoneelta se kuva, mitä halutaan lisätä tänne sivulle. Otetaan kuvasta vasemmalla hiirennäppäimellä kiinni ja siirretään se tänne sivulle ja päästetään. Näin. Ja tuohon se tuli se kuva. Näin helppoa se on.